It's hot, it's tiring, getting sweaty. I think it's finished for today.
Mitä? Kun sitä pystyy ihan kääntämään, ja kun tässä ei ole kääntyvää, jos pystyis trukkipiikkejä siirtämään näin, niin se olisi helppo. Ei oo se. No niin, vanhaa. Mä olin viime viikon kaupoissa Villilännen kylässä, Villilännen markkinoilla kullahuudota pitämässä. Kato, ja heiti lassoakin siihen. Sen takia se tämäkin. Sen takia se tämäkin menee. Se on hyvä. No niin, mä vedin se tänne, niin nosta sä se yli. Niinpä. Tälläkö me nostetaan? Ei no. No. A mikä taipuu? Se rau. Se on aika meu. Jaha, siinä on kaksi vielä, ei taivu. Ota kiinni tästä, niin nostetaan. Ei se niin paljon painu. Ylös ja... Tarkoititko sä, että toi rauta taipuu? Sitä sä tarkoitit vai tätä porrasta? Kumpaa sä tarkoitit? En mä oikein enää osais sanoa, kumpaa mä tarkoitin. Annatko vaan saada? Se on siellä. Niin. Kun me laitetaan tästä, niin katsos, mullahan pitäisi olla lyhkäsin. Niin, mutta ei, siihen, ei me siinä keskellä oteta ollenkaan, kun kummassakin päässä vaan. Ei me tarvita siihen keskelle. Ai niin, joo, aina se monta. Menee mihin joo, menee. Joo. Niin. Niin ei sillä ole merkitystä. Mutta Niin, kummasta päästä me aloitetaan? Aloitetaan nyt tästä. Nostakaa tartsan puu. On, mutta niin ne on kaikki muut. Me istu mieluummin itse yläpuolella. Niin, mistä syystä? Nyt on tarvitse parempi se alkaa. No, niin. Kato, sen takia silmä sanoi, että mä vähän lyhkäsin ja mä mittailin ja sen mukaan olisi niinku just riittänyt. Ei kuitenkaan. Siis, näin. Mitä? Niin. Niin, kun olisi pikkasen pidemmän vienyt sen jatkon, niin se olisi riittänytkin. Mutta parempi näin, että me tehdään kunnon jatkosi. Joo, kato, se ei se, on se haittaa. Mutta sinne päin, noin. Tämä piti olla se alle 160. Noin. Siihen laitetaan kiinni. Siihen. Pää ainakin on ihan. Ei oo pihi mistään sun mies tullut.
istuu siinä kun sauna. Eiköhän se. Lumas kikkeli. Katsotaanko mihin se osuu. Ah, niin. Se osuu just sinne siihen minne pitää. Miten se kun sä... Tää on aika hyvä muuten. Se on aika hyvä noin. Sait jopa laskea miljoon. No. Niin. Siihen koitetaan istuttaa. Nyt onnistutaan. Saatko sä käden pois joo, niin mä pikkasen siikkailen, että miten tämä meni. Mä menen tänne. No. No, see.